Best of five games, Liverpool. Ja näin Sapporo Finnish Openissa siirrytään illan seuraavaan otteluun. Keltaisessa paidassa Suomen Mikko Äijänen ja mustassa paidassa Itävallan Agil Rehman. Remanhan on ollut jo aikaisempina vuonna täällä Mikkelissä, nyt siis kakkossijoitettuna. Mikko Äijänen 188 senttiä pitkä, painaa 82 kiloa. Järven synty ja koti. Tekee Hannu Mäkinen. Hän on ...69 kiloa ja on syntynyt ja asuu edelleen Salzburgissa. Valmentajana hänellä David Pearson. Rehman kakkos. Mikko Äijänen, hän on maininnut tavoitteen junioreiden Euroopan mestaruuden ja tämä ottelu varmasti kehittää paljon. In this game, Mr. Roshan Faros, commentating Mr. Mark Polkkonen. Kolme neljä. Yhden pisteen takaa ja asemassa Rehman. Hyvin on Äijänen aloittanut tämän ottelun ensimmäisen erän kakkossijoitettua vastaan. Pallot ovat oikeastaan molemmilla pelaajilla aika hyvin tuolla mitassa. Mutta Äijänen ottanut kolmen pisteen kaulan. Neljä kuusi. Kuitenkin Rehman saa pelastettua, mutta ei enää seuraavaa. Äijäsen linja on aivan kiinni tuolla seinässä. Loistavaa peliä Äijäseltä. Ja sitten Rehmanilta helppo virhe.
iskun paikka nyt äijäsellä 8-4 kakkosijoitettua vastaan 4 pisteen kaula. Sami Elokuro saanut äijäsen loistoiskuun. Sitten Rehman harhauttaa ja sen tuollaisella pikkupostilla rysty etukulmaan. Siinä oli Rehmanille hyökkäyspaikka, mutta suorilta jaloilta tiputtaa tuon rystyn. Ei saa ollenkaan hyökkäävänä tuon ja äijäsellä helppo työ tuo noukkia. Tuosta näkee, että helpohkoihinkin palloihin tuottaa itselleen hyvä asento, jotta sen hyökkäyvyyden saa säilytettyä. Suorilta jaloilta yleensä tulee lepsuja lyöntejä, jotka vastustaja sitten käy hakemassa ja itsekin on seuraavaa lyöntiä varten huonossa asennossa. Kuusi äijäsen 4 eräpalloa. Nyt kannattaa ottaa nopeasti tämä, ettei Rehman pääse kantaan. Loistavaa peliä ollut äijäseltä koko tämän pelin alun ajan ja kakkossijoitettua horjuttamassa. Ensimmäisen erän voittoon. Mikko needs one game to love. Erään keltaisessa paidassa oleva Mikko Äijänen voitti ensimmäisen erään kakkosseotettua Agile Rehmania vastaan. Suomalaisittain näyttää erittäin hyvältä.
Äijänen hän on kello 8. Sijoittaa Baptiste, mä sotti vastaan. Tältä kerkeä alkamaan, olemme hieman aikataulusta. Kolme yksi. Revan johtaa ottelun toista erää ja sitten onnistuu hyvin kääntämään stopparin tuonne kämmen etukulmaan. Nyt jo 4-1. Loistavasti ottaa Äijänen heti ilmasta. Hiirinikkipallo lähtee lähes pyörimään. Tärkeitä palloja molempien pelaajien kannalta, niin siis voittanut ensimmäisen erän ja katsotaan miten kakkosijoitettu Rehman onnistuu tässä toisessa erässä. 4 pisteen kaulan on Rehman onnistunut saavuttamaan. Syöttää erittäin huolellisesti, mitä aikaisemmin miehet yleensä syöttävät. Hieman vähemmin keskittyneesti niin sanotusti Rehman keskittyy selkeästi syöttöön ja yrittää saada erittäin korkealle tuon pallon nousemaan ja silloin se on vastustajan kohdalla hieman vaikeampi korkealla tuolla seinässä. Tuo syöttötapa on hieman virhealttiimpi. Kyllä nytkin Äijänen syöttää lähes yhtä hyvin. Aivan tuo syöttö ruutuun sieltä. Rehman pääsee mukaan peliin. Pallo. Ruudun kiertyisi sitten vaikeampana tuonne takalasin lähelle. Nyt Äijänen joutuu puolustamaan takalasin kautta, mutta loistavasti ottaa suoraan ilmasta pallo. Saamaan aivan rystysivuuteen tuon pallon ja jälleen piste.
Rehman jättää järkevästi letin pyytämättä äijän huonossa tasapainossa ja sitten Rehman saa pisteen takaa. Come on! 1-1 Rehman. Score is one game all. Level. Alkaa ottelun kolmas erää. Rehman syöttää, mutta Äijänen pudottaa heti suoraan syötöstä itselleen pisteen tuolta kämmenen tuo kolmas. Viihdyttävä ottelu ollut kaiken kaikkiaan tämä. Verrattuna tuohon edelliseen, molemmat pelaajat hyökkäävät taitotasojensa ylärajoilla ja haluavat voittaa ottelun. Hyvin osuu Äijänen tuonne nikkiin, pyytää sitä anteeksi, mutta se oli selkeästi tarkoitettu tuonne nikkiin. Siis Äijänen horjuttaa kakkossijoitettua. Sitten Rehman puolestaan onnistuu lyömään pallon aivan tuohon pellin yläpuolelle ja Äijänen ei saa palautetta. Hyvin onnistuu purkamaan paineen. Sitten lähtee itse luomaan painetta. Loistava tiputus. Äijänen. Six one.
käyttämään hyväkseen. 7-1 right side. Sitten kuitenkin rangaistuspiste ja peli 7-1. Tahallaan lyö äijänen kohti Rehmania ja aina välillä noita kannattaa viljellä, pitää vastustajan varpaillaan. It was a double hit and that took a left. I don't think it's a lat and I did not see double hit at all. So, yeah, 2-7. Was that good? I thought the ball was good. Yes, lat. Rupeako Rehmanilla hieman jalka painamaan, hieman haettuja lettejä. Pelin alkupuolella Rehman löi aktiivisesti sellaista pallosta, missä on lettipaikka, kun Äijänen oli hieman huonossa tasapainossa. Nyt kuitenkin pyytää joka pallosta letti. Neljä 7 vielä on Äijäsellä 3 pisteen karkumatka. Rehman voittanut 2 vai 3 viimeistä pistettä, mutta sitten Äijänen hyökkää tuonne rystyetukulmaan ja pudotus onnistuu loistavasti. 8-4. Loistavaa kääntöä Äijäseltä. Ja sitten Rehman joutuu palauttamaan aivan keskelle kenttää ja Äijänen onnistusmässissä hiirinikki ja pallo lattiaa pitkin. Nyt on Äijänen liekeissä. 9-4. Ja selän takaa palauttaa Äijänen. Yes, lad. Yleisö viihtyy. Kuitenkin saa tuon Rehmanin selän taakse sijoitetun pallon palautettua. Varmasti hänkin mielestä hyvä tuo letti. Ei kertonut pisten menetyksiä tuosta. Hyvä taktiikka Äijäsellä monessakin pallossa. Lyö erittäin aggressiivisesti takaisin sinne, mistä Rehman on palaamassa. Ja varmasti pelin mittaan rupeaa tuntumaan suoraan syötöstä tämä seuraava pallo kämmen etukulmaan. 10-5, game goal. Isi pallo Äijänen. Ja sitten virhe Rehmanille. Äijänen 2-1 johtoon. Thank you.
Nico leads 2-1. Täällä 2-1 johdossa kakkossijoitettua Akil Rehmania vastaan. Tuo äsken meni jopa näytösluonteisesti äijäselle, mutta sitten pahan näköinen liukastuminen siinä äijäsellä. Pääkin osuu tuon seinään. Toivottavasti tulee suurempaa loukkaantumista tuo näköinen tilanne, mutta ennen kunnossa. Hyvin viivyttää Rehman äijäsen tuohon selän taakse kiinni ja sitten viime hetkellä kääntää crossin taakse. Lisää puristusta, erittäin nopeasti menee noihin palloihin. Äijänen ei ole tällä hetkellä omaan pelinsä tyytyväinen. 0-4. Rehman on ottanut aavistuksenomaisen johdon tässä. Ottelun neljännes erässä, mutta sitten äijäsen hyvä suoritus tuo avauspiste. Sitten onnistuu hyvin Rehman pikkuboostissa aivan tuonne pellin päälle. Nyt Äijänen karkumatkalla tässä pallossa askeleen jäljessä Rehman, mutta sitten pääsee takaisin tuohon pelikeskukseen. Loistavaa rannelyön. Hyvin saa Äijänen pudotettua pallon tuonne rystyetukulmaan. Rehman vaikeuksissa liikkeessään. Ja sitten hieman epäonnea tuossa Rehmanin palautuksessa. Tuntuisi, että Rehman on joutunut sitten fyysisesti tekemään viime erään enemmän töitä tässä, vaikka onkin johdossa. Hyväkuntoisia molemmat pelaajat, ei väsymisen merkkejä kuitenkaan mihinkään suuntaan. Yes, that. No space. Suoraan ilmastattaa jälleen Äijänen tuon ja sitten crossi menee erittäin hyvin mittaan. Turun takataan tältä pistää. Onnistuu äijän pääsemään takaisin T-pisteeseen puolilobin tuonne takakentälle. Sitten Rehman kuitenkin helppo työ siirtää pallon rystylle. Neljäs erä menossa Rehmanille.
virhe äijäseltä. 9-3. 9-3, 6 pisteen kaula Rehmanilla tässä neljännessä erässä. Ja sitten tiputtaa loistavasti pallon tuonne rysty etukulmaan. Selkeästi kova tempo tämän iltaisista. Tämä. Sitten puolestaan Äijänen liimaa pallonkin sivuseinään. 5 pistettä olisi vielä umpeen kurottavana. Kaksi kaksi, viimeisen erät. Game score is 2-2. Level. Ennen tämän illan viihdyttävin ottelu on erään. Jami Äijänen vastaan Agil Rehman tilanteessa. Anteeksi, Mika Äijänen vastaan Agil Rehman viidennessä. Ja Äijänen ottaa erään ensimmäisen pisteen. Tämän erän voittaja siis puolivälieriin. Siinä Rehmanin edeltävä lyönti oli erittäin huono, vaikka tilanne näytti selkeältä nykysäännöillä. Ei tuosta suoraan anneta. Lettiä. Yes, Har
harmittavasti äijä sen lyönti osuu tuonne pystynikkiin ja tulee pelaajaa kohti ja sieltä pistee Rehmanille. Pikkupostossa äijä. Hankkii sieltä pisteen. Äinen myös eri nopea pelaaja ja tuota nopeuttahan suomalaisista aiemmissa peleissä väläytteli Kristian Rautiainen. Loistavaa lyönti äijäseltä nikkiin. Selkeästi viihdyttävin ottelu tämän iltaisista. Pelaajat pelaavat molemmat korkealla taitotasolla ja korkealla tempotasolla. I didn't think you played the ball, you were in a swing. You were way out of position. Vasta stoppari rystyy ja saa. Äänenä menossa kohti puoliväli eriä 3 pisteen kaula. Sitten helppo virhe. Tasan 5. Sitten Rehman onnistuu rystylyönnissään. 6-5. Seitsemän 5 nyt Rehmanilla puolestaan 2 pisteen karkumatkaa. Tärkeitä palloja molempien pelaajien kannalta. Ottelun 5. Sitten Rehmanille helppo virhe. Piste päässä Äijänen. Kakkossijoitettu. Tasan 7. Äijäselle. Takaheilahduksessa mahdollista osua Rehmaniin ja
tuon pisteen. Erittäin mielenkiintoinen ottelun loppu. Tuossa äijänen kerkeää väistämään sen. Takaheilahdus ei olisi osunut. Äijänen ottaa tärkeät väistää. Vasta stoppari jälleen onnistuu äijäsellä. Äijäsen stoppareissa on tappamisen maksu. Ne aika hyvällä prosentilla imeytyvät tuohon sivuseinään juuri vastustajan kohdalle. Siinä äijäsen linjaa karkaa kauakin sivusta LED-pallo. Sitten Rehman puolestaan osuu hyvin tuonne nikkiin. Ei saa kuitenkaan tuota seuraavaa lyöntiä käytettyä. Seuraavassa lyönnissä kuitenkin puolestaan rystypuolella pallo kiinni seinään. Tasan 8. Jännittävää loppu tulee tästä. Helppo vire kuitenkin äijäselle. 9-8. Taas onnistuu Rehman tuossa linjassa. Äijänen kuitenkin saa palautettua. Molemmilla pelaajilla on loistavia lyöntiä ajoittain. Ei saa vastustajaa päästä liian helposta omasta lyönnistään hyökkäämään. Kentälle ei pellin päälle suuntautuneita lyöntejä. Nyt pääsee äijänen hyökkäämään. Tuo on kuitenkin Rehman selvittää. Omien virheiden minimointia tässä pallossa. Sitten äijänen osuu hyvin kämmennikkiin. Rehman palauttaa. Sitten äijäsillä hyökkäyspaikka ei jää. Toinen hyökkäyspaikka. Sitten normi. Crossi on täällä. Äijänen saa palautettua. 2 ottelupalloa Rehmanilla. Hyvin Äijänen. Decision is struck. No! So he didn't move out of the shot. For running me over against stroke. No. He did run you over and he's not allowed to do that. But it's a stroke. Didn't move out of the shot. I couldn't even step backwards because he was already sitting on me. Sorry, the ball came back to you. Stop. Aivan oikea tuomio. Mannilla on erittäin tuo hänen viimeisensä ja äijänen aivan selän takana. Olisi pystynyt voi lyömään voittavan lyönnin mihin kulmaan tahansa. Silti tämä pallo vielä Rehmanille. Ottelun pallo. Thank you.
kiitollinen, että oli vanha Rehmanilla. Hän sai, kun saikin pelastettua tuon hassutilanne. Sitten Rehman hyökkää kämmen etukulmaan. Guys, can you please stop pushing each other? Yes, left. No. He didn't hit the ball the first time. He didn't touch, make contact with the ball. No. I didn't see it as a double bounce. Yes, left. Can you just stop pushing each other, please? On 10. Molemmat pelaajat haluavat puoliväli eri. Äijänen syöttää 90. Tämä on vielä Rehmanilla ottelupallo. Nyt olisi tärkeää päästä jatkopalloille tästä. Äijäsen kannalta loistavaa linjaa. Tää tilanteeksi 10. Kaikki tasana. Erät 2-2 ja 10. Erittäin tärkeä oli juuri tuo pallo ottaa Rehmanilta ottelupallo pois. Ei osu lähellekään nikkeä Rehmanin smash. Ei tuokaan. Äijänen palauttaa ilman hätää. Sitten tuo nostetaan pois tuolta seinästä kiinni. Olisi iskupaikkaa Äijäsellä, ei saa käytettyä tuota. Hyvin taas toppari Äijäsellä, tuo kuitenkin vain vaivoin saa Rehman haettua. Nyt kannattaa lyödä. I didn't see if that ball was up, so I have to play a let anyway. But you pushed him into the shot, which is not allowed. It's my turn to play ball. Look at this. Please move away. I know. It's fifth game, 10-0, and that's. I know it's a bit heated, so. I play a let ball because you pushed him into the shot. Please don't push each other anymore, otherwise I'll get combo warnings. Mielestäni Äijänen on tässä oikeassa, se oli lyöntivuoro. Silloin Rehmanin on velvoitettu väistämään. Hän jää paikalleen blokkaamaan toisen lyöntivuorolla. Siis pelataan kuitenkin letpalloa. Loistava vartalo harhautus Äijäseltä ja pallo kämmen takanurkkaan. Äijäsen pallo. Suomalainen yleisö villinää täällä Mikkelissä. Tulkaa tekin loppuviikosta Safkor Finnish Openiin. Loistavasti nytten Äijäsellä etu tässä pallossa. Saa painettua Rehmanin takakentälle. Rehman pääsee nyt paineesta pois. Nyt työkkäy paikka Äijäsellä. Loistavasti Äijänen päätteli eriin.